Joo, ja mun yksi tavoite on auttaa ihmisiä pitää vähän niin kuin valot päällä sen oman terveytensä ja hyvinvointinsa kanssa. Et koska varsinkin jos sä oot innostunut sun työstä ja sitten kotona on kiirettä ja töissä on kiirettä ja harrastuksia ja deadline puskee päälle, niin me helposti niin kuin mennään sille niin kuin pienin askelin niin kuin sinne terveyden ja hyvinvoinnin luiskaan ja me ei oikein niin kuin edes huomata sitä itse. Tavallaan semmoisia pieniä pysähdyshetkiä pitäisi olla noin niin kuin viikonloppuisin joka tapauksessa ja sitten niin kuin lomat, mutta sen lisäksi niin kuin joka päivä. Ei voi ajatella niin, että sä voit niin kuin läväyttää kaasun pohjaa maanantai-aamuna kello 6 ja ottaa sen sieltä pois sitten perjantaina kello 17, kun sä lähdet töistä ja kuvitella, että viikonloppuna sä saisit sitten akut ladattua. Et kyllä pitää olla niin kuin koko ajan joka päivä vähän hereillä, että sä saat pidettyä niin kuin rytmitettyä sun työpäivää ja rauhoitettua illat niin, että tulee hyvä yöuni ja sitten aamua ja päivää niin, että tulee syötyä ja johonkin väliin sitä viikkoa niin kuin liikunta myös. Et se usein niin kuin se paraskaan treeniohjelma tai ruokavalio tai joku palautumissysteemi ei auta, jos niitä ei saa niin kuin mahtuun sinne sun viikkokalenteriin. Et hyvin usein meillä luennoilla ja valmennustyössä huomataan se, että se muutos lähtee siitä niin kuin semmoisesta arjenhallinnan parantamisesta, eikä siitä, että se ratkaiseva tekijä olisi joku syö 0,5 kiloa kasviksia viikossa tai nuku 8 tuntia. Koska et sä pysty syömään fiksusti, etkä nukkuun 8 tuntia, jos sun kalenteri on vaan niin kuin niin täynnä, että se ei ole niin kuin yhden ihmisen hallittavissa mitenkään.